asioista mieltä, että pitäis mies ottaa jotain muuta kuin Nightwishia välillä. Mä rupesin kattelee, ootko huomannut, että tuolla aidan takana on tällaisia ihmisiä? Onkohan niillä kaikki ihan hyvin siellä? On, hyvä, no ei hyvä. Yhtäkkiä vaan pistin merkille, että ne on aidattu tonne sivuun noi yhdet ihmiset. Se on kai sellaista. Haluaisitko kuulla lisää? Siinä mä kyllä, että haluaisitko kuulla lisää motherfucking heavy metalia! Vittu, sitten lähdetään käymään!